Joo. Tänään meillä on testissä ryhmähau, vegaaniset, gluteenittomat, nutfree, saatanat. Ei tässä ole sokeria, tässä ei ole mitään muuta kuin vatelmaa ja nauttia pitäisi. Tässä on kopioissa 2017, että ne on viime vuonna tehty ja ne on siellä hyllys homehtunut, eikä kukaan halunnut. Mutta nyt mä ostin näitä ja näyttää aika siistiä oikeastaan. Ei tuu kuutti kattoo katkelan tuolla. Katso se vittu, miksi päässä ryhmä on päähkinä. Ei huono. Onpa. Semmonen on. No niin. Ota tosta. No Jepen veis. Jepen naama ei saa. Okei. Hei, no niin, mikä on arvosana? Kouluarvosana oli ykkösestä vitoseen, niin oli aika paska.